Arvoisat katsojat, uusi pesukone Gandy Smart ja liikkous 1200 kierrosta minuutista. Just aseisin tän äsken, aika hyvin pysyy paikallaan. Eli en kattonut ohjeet, vedin suoraan käyttöön. Muistin kyllä ottaa noin kuljetustuet pois. Nyt on pessy 59. Tässä lopussa vähän tärisi, täytyy vähän katsoa vielä kumialustoja, mutta Gandy Smart. Tässä on vaan kaksi säädettävää jalkaa tässä edessä. Tossa ja tossa, eli täytyy vielä tutkiskella sitä, mutta ensimmäinen koneellinen on tällä uudella koneella pesty. Eli oli kyllä aika vaivaton asettaa päälle. Mä kävin tuossa verkkokaupassa, heitin takapenkille ja ajoin tänne ja löin tästä kuljetustuet pois ja pyykkii tonne ja pesuainetta ja pistin käyttiin. Ilmoittaakohan tää jotenkin, että nyt se on loppu vai onko se tässä? Kai siellä lukon kuvaa sitä vielä saa. En ole lukenut ohjeita, mä vähän huono lukea ohjeita, mutta kyllähän tää nyt menee tälleen rutiinilla. Joo, että tämmöstä iloa tälle päivälle.